ja kaikki eliöt lisääntyvät. Eli tässä kappaleessa kirjassa käsitellään eliöiden lisääntymistä, eli koodielämä kappale 4. Ja jos ei eliöt pystyisi lisääntymään, niin sitten ne kuolisi sukupuuttoon. Eli riippumatta siitä, kuinka pienestä tai isosta eliöstä on kyse, niin niiden ihan välttämättömyys on se, että ne pystyy lisääntymään. Eli sillä tavalla voidaan päästä tähän otsikkoon, että kaikki eliöt lisääntyvät. Ja se, että eliöt lisääntyy, niin se tarkoittaa sitä, että ne samat ominaisuudet, joita vanhemmilla on, niin siirtyy lapsille. Ja tätä kutsutaan perinnöllisyydeksi. Eli vanhemmilla on omat geenit, ja sitten kun ne saa jälkeläisiä, niin jälkeläiset saa niitä vanhempien geenejä. Ja sen takia niitä ominaisuuksia, joita ne geenit koodaavat, siirtyy jälkeläisille. Ja tietenkään, jos me ajatellaan, että meillä tulee ekana mieleen ihmiset ja niiden jälkeläiset, niin lapset ei ole täysin samanlaisia kuin vanhemmat. Se johtuu siitä, että niitä geenejä tulee molemmilta vanhemmilta sille lapselle, jolloin tavallaan syntyy ihan uusia yksilöitä ja uudenlaisia geeniyhdistelmiä. Toki sitten kun ne, tavallaan ne geenit on just niiden omien vanhempien, niin sitten on paljon myös yhteisiä asioita vaikka ulkonäössä, mutta myös niitä ihan omia tämän takia, että molemmilta vanhemmilta peritään ominaisuuksia. Ja nyt kun mietitään ihan kaikkia eliöitä, eli muistakaa ne eliöiden kuusi kuntaa, siellä on myös bakteerit ja arkeonit ja alkueliöt ja niin edespäin, niin tämä lisääntyminen voi olla kahdenlaista. Joko se on suvullista lisääntymistä tai suvutonta lisääntymistä. Ja nyt käydään läpi eka, mitä tarkoittaa suvullinen lisääntyminen, ja sitten käydään läpi, mitä tarkoittaa suvuton lisääntyminen. Ja suvullinen lisääntyminen on ehkä meille just tutumpi, koska juuri ihmiset ja kaikki muutkin nisäkkäät lisääntyy suvullisesti. Ja tähän suvulliseen lisääntymiseen tarvitaan tosiaan vanhemmat, ja niiden sukusolut yhdistyy, ja sitten syntyy se jälkeläinen. Eli suvulliseen lisääntymiseen tarvitaan aina sukusoluja, ja näitä sukusolujahan on siittiöt ja munasolut. Toki niin kuin tuossa on muuten kirjoitusvirhe, siinä pitäisi olla T, eli ei kun ei olekaan, ihan oikein se on kirjoitettu, koska se on seuraava lause. No niin, asia kerrallaan. Eli yhtä lailla täällä kuvissa, niin uskokaa tai älkää, mutta myös kasveilla ja vaikka kaloilla, linnuilla, kaikilla on näitä siittiöitä ja munasoluja. Ja sen takia ne voi lisääntyä suvullisesti, kun se siittiö hedelmöittää ne munasolut. Ja siinä on se idea, että siittiössä on ikään kuin puolet sen koiraan geeneistä ja munasolussa on puolet naaraan geeneistä. Ja sitten kun ne yhdistyy, niin tulee sen jälkeläisen omat geenit. Ja tämä lisääntyminen voi olla eläimillä ulkosta tai sisäistä hedelmöitystä vaativaa. Eli tuo ulkoinen hedelmöitys tarkoittaa sitä, että esimerkiksi tämän kalan sukusolut kohtaa tämän kalan niin kuin ruumiin ulkopuolella, elimistön ulkopuolella. Eli te opettelitte viime kurssissa, kuinka kala jättää mädin ja maidin elimistön ulkopuolelle, ja sitten se, siellä se siittiö hedelmöittää sen munasolun, jolloin puhutaan ulkoisesta hedelmöityksestä, ja sitten ne lähtee kehittymään ne munat siellä ihan ilman niitä kaloja. Sitten taas sisäinen hedelmöitys on esimerkiksi tällä meriharakalla, jossa sitten siittiö kohtaa munasolun tuolla elimistön sisällä, ihan niin kuin ihmisilläkin. No sitten kun puhutaan kasveista, niin niillä voi yhtä lailla olla tätä suvullista lisääntymistä, ja siinä taas siitepöly pölyttää munasolun. Eli siitepöly on teille ehkä tuttu sana, ja sen on tarkoitus päästä tavallaan sinne kukkaan, josta löytyy munasolu, ja sitten siitä syntyy loppujen lopuksi siemen. Eli siitepöly käytännössä sisältää siittiöitä. Ja niin ikään sekin on sitten suvullista lisääntymistä. No sitten se suvuton lisääntyminen.
Sitä tapahtuu joillain eliöillä, ja se tarkoittaa, että lisäännytään ilman niitä sukusoluja. Eli esimerkiksi vaikka jakautumalla kahtia, kuten tämä bakteeri täällä tekee. Eli se vaan kopioi soluelimensä ja jakautuu kahtia, ja sitten se on lisääntynyt. Sitten on kaksi bakteeria. No, sitten taas tässä on vaikka tohvelieläin. Se on tosi yksinkertainen, mikroskooppisen pieni, yksisoluinen eliö. Niin sekin lisääntyy tälleen bakteerin kaltaisesti jakautumalla kahtiin. No, suvutonta lisääntymistä on monenlaista, eli monenlaisia keinoja. Esimerkiksi tämä voikukka voi lisääntyä juuren palasesta. Eli juuri katkee, niin siitä palasesta tuleekin uusi kasvi. Ja tässä huomaatte, että tämä voikukka voi lisääntyä suvullisesti ja suvuttomasti. Moni muukin kasvi on sellainen, että ne voi lisääntyä joko kukkien avulla suvullisesti tai jotenkin muuten suvuttomasti. Esimerkiksi te olette varmaan nähneet, kun huonekasvista otetaan joku pala ja sitten kasvattaa vesilasissa juuret, missä on suvutonta lisääntymistä. Yhtä lailla vaikka peruna, joka laitetaan maahan, niin tekee mukuloita, eli lisää perunoita ihan suvuttomasti. Tai joku mansikan tämmöinen varsi katkeaa, rönsy katkeaa, ja sitten tuleekin uusi yksilö. Ja tässä suvuttomassa lisääntymisessä on se hyvä puoli, että se on tosi nopeata verrattuna suvulliseen lisääntymiseen. Ja nämä huono puoli on sitten se, että jälkeläiset on toistensa klooneja, eli ne on ihan täysin vanhempiensa kopioita. Silloin ne jälkeläiset ei saa niinku uusia ominaisuuksia, vaan niillä on ihan samat geenit kuin niillä vanhemmilla. Ja tietysti jotkut eliöt pystyy vaan tähän suvuttomaan lisääntymiseen, kuten nyt vaikka nämä bakteerit ja tohvelieläimet. Jotkut pystyy vaan suvulliseen lisääntymiseen. Ymmärrätte, että meriharakka ei voi yhtäkkiä päättää haljeta kahtia ja olla sen jälkeen kaksi meriharakkaa, vaan pelkkä suvullinen lisääntyminen. Ja jotkut pystyy molempiin.